Morjesta vaan kaikille. Pitkästä aikaa vlogin pariin. Morjesta vaan kaikille. Pitkästä aikaa vlogin pariin. Täällä näkyy tuttuja. Tekniikkaluolamies Karri ja meidän tietovisa-tähti. Tietovisa-tähti. Mahtava tapa trivialisoida mun tieteellinen osaaminen ja kriittinen ajattelu. Äärimmäisen pätevä akateemisesti koulutettu tohtorismies tubettaja Ville. Ja takana on sitten tommosia ulkomaalaisia, ketä mä en tunne, mutta ne on täysin nimeltä mainitsemattomia tubettajia. Niitä ei kannata tässä vaiheessa niinku mitenkään huomioida. Mutta tänään on Fum, mennään sinne. Arvoisat katselijat, tässä puhuu kapteeni. Tervetuloa vlogiin. Moro. Moro. Mikä meininki? Hyvä meininki. Moi. Tervetuloa. Viime vuonna oli Casey Neistat tosissaan ykkösstarva täällä Fumissa. Tänä vuonna Peter McKinnon ja heti kaveri bongattiin tossa. Ja mullakin on tänä vuonna niin oma pieni puhujarooli tuossa kulmalavalla. 10 minuuttia puhun asiasta, miten voi työn ja tubettamisen yhdistää, joka on hyvin lähellä mun sydäntä. Ja aivan loistava paikka verkostoitua, tavata uusia ihmisiä, vanhoja tuttuja. Tykkään tästä tosi paljon. Hieno päivä. Adventuresin kaverit Riku ja Tunna veti ihan jäätävän hyvän puheen tuon lavalla. Siinä oli niin kuin paljon tosi hyviä pointteja, mihin mä pystyin itse samaistumaan. Ja tosi hyviä uusia ideoita myös itselle. Ja muutaman sanan sen Rikun kanssa tuossa vaihdoinkin. Ja tosi niin kuin mahtava tavata livenä ja jutella muutaman sanan tämmöisten henkilöiden kanssa, mitä mä oon kattonut ylöspäin aikanaan 15 vuotta sitten, kun heidän show on alkanut Subilla ja heidän ensimmäinen tuotantokaus on tullut telkkarista. Tosi loistava. Homma jatkuu vielä tässä ja jos se Peter tulisi tuossa vastaan, niin voisi heittää sillekin muutama ylävitosen ja muutama sana po engelska. Katsotaan, miten käy. No niin, nyt on laitettu headsettimikki kohalleen ja 3 minuuttia, niin meitsi on lavalla. Snadisti jännittää, mutta hyvä fiilis. Tästä tulee hauska. Meidän kaveri on nimeltään Tapio The Move, joka on yhdistänyt oman lentokapteenin uransa tubettamiseen. Esimerkiksi mä itse pelkään lentokoneita. Mä pelkään ihan suunnattoman paljon. Mutta hänen videoistaan mä itse olen saanut paljon itsevarmuutta siihen, että ehkä se lentokoneella lentäminen ei ole niin paha juttu, koska tää äijä tuo lentouran hyvin lähelle YouTuben myötä. Kuullaan pian siitä lisää. Morjesta vaan kaikille. Muutama sananen nyt mä haluaisin sanoa siitä, että miten mä oon onnistunut yhdistämään nämä kaksi asiaa, kaksi rakasta asiaa, mun ammatin ja sitten tubettamisen. Mutta tää oli tässä mun osuus. Kiitos kun jaksoitte kuunnella. Sinne meni oma pläjäys. 10 minuuttia lavalla. Hyvä kokemus. Noita ei ole hirveästi tullut vielä tähän mennessä, mutta nyt on yksi taas plakkarissa. Kiva oli. Ja toivottavasti tulee jossakin vaiheessa uusi seuraavanlainen. Nytten siirrytään tästä välikäytävän kautta toiseen rakennukseen päälavalle kuuntelen Peter McKinnonia. Photo, but yeah, just tag me, do whatever you want. Let's post and we're working off each other and we got a good vibe going. No niin, nyt mä livahdin jo tänne green roomiin, eli tänne missä me puhujat ja muut esiintyjät ollaan niin kuin saatu pitää kamoja. Täällä on ollut kahvia ja syötävää kaikkea, semmonen niin kuin hengailupaikka ja levähdyspaikka. Ja olipa kyllä huikea setti.
päällimmäisenä mieleen tämän vuotisesta Fuumista jäi se, että vuosi sitten olin täällä muutaman sadan, oli muuten vähän yli 1000 seuraajaa vuosi sitten. Ja nytten, vuotta myöhemmin, niin mä olin tuolla lavalla puhumassa ajanhallinnasta, työn ja tubettamisen yhdistämisestä, mikä on haastavaa, mutta se oli niin kuin mahtava päästä puhumaan, hieno kokemus mulle. Kiitos kaikille, jotka tuli moikkaamaan mua sen puheen jälkeen ja kaikille, jotka oli sitä kuuntelemassa. Sitten myöskin se, että Peter McKinnon, 2 miljoonaa plus tilaajaa, aivan huikea tyyppi, jutteli hänen kanssaan tuossa vähän aikaa, niin jotenkin hienoa huomata, että hänkin on, niin kuin me kaikki ollaan tavallisia ihmisiä, niin hän myöskin taistelee samojen asioiden kanssa, että onko hän tyytyväinen omaan sisältöönsä ja vaatii itseltään enemmän ja kaikkea muuta tämmöistä, niin kuin mitä jokainen tubettaja varmasti miettii pienessä mielessään tuolla. Niin se on hienoa samaistua tuommoiseen maailman supertähteen, että samoja asioita hän miettii kuin me kaikki muutkin. Loistava setti kaiken kaikkiaan. Nyt laitetaan kamerat laukkuun ja let's call it a day. Kiitos kun tsekkasit tämän. Palataan taas asiaan. Moro!